toteuttamaan omia valintojaan yhdenvertaisesti muiden kanssa niissä toiminnoissa, joissa toimintarajoite estää toiminnan tekemisen. Uuden vammaispalvelulain mukaan henkilökohtaisen avun järjestäminen edellyttää, että vammaisella henkilöllä on voimavaroja määritellä avun sisältö. Käytännössä vaadittu voimavara on käsitetty kyvyksi tuoda omaa tahtoa riittävän ymmärrettävästi esille. Riskinä on, että osa vammaista rajataan kategorisesti henkilökohtaisen avun ulkopuolelle. Tällä hetkellä voimavararajaus vie esimerkiksi monelta kehitys- ja puhevammaiselta lapselta ja nuorelta oikeuden henkilökohtaiseen apuun. Henkilökohtaisesti pidän tätä hyvin ongelmallisena, mutta kysymmekin tässä, mikä on sinun puolueesi ja sinun kantasi voimavararajaukseen? Joo, perussuomalaisilla puolueella ei ole ainakaan missään ohjelmassa tästä kirjausta, mutta oma henkilökohtainen kantani on se, että tällaista voimavararajausta ei pidä siellä olla, kun nimenomaan kehitysvammaiset ihmiset useimmiten kärsivät siitä, että sitä esimerkiksi vapaa-ajan mielekästä toimintaa muun kuin vanhemman kanssa on vaikea järjestää. Samoin ystävyyssuhteita on vaikea ylläpitää. Ja silloin mielestäni pitäisi riittää se, että se lähi-ihminen pystyy määrittämään sitä avun tarvetta, jonka hän muussakin toiminnassa määrittää. Niin olisi kovin kummallista, että se ei tässä kohtaa sitten kelpaisi. Minusta se pitää poistaa sieltä laista. Kiitoksia. Joo, minun ja puolueeni mukaan tämä voimavararajaus tulee poistaa laista ja tässä niinku ongelmana, niin kuin tässä jo sanottiin, niin on se, että lähtökohtaisesti tähän tietenkään mitään vammaisryhmää ei saa syrjiä niin diagnoosiperustaisesti ja tämä asettaa vammaiset ihmiset myös tosi epätasa-arvoiseen asemaan, vaan tämä henkilökohtainen avunsaanti pitäisi arvioida sen avun tarpeen ja tämän toimintakyvyn mukaan. Et ehdottomasti pois. Kiitoksia. Kiitos. Me emme ole puolueessa tätä voimavarasäännöskysymystä vahvasti pohtineet, mutta olemme pitkään tehneet työtä sen eteen, että vaikeasti vammaisilla ihmisillä on henkilökohtainen avustaja. Kalle Könkkälä on ollut tässä pioneeri ja monet vammaiset ihmiset haluavat olla itsenäisiä sen oman avun tarpeen ja avustajan suhteen. Ja lain tulee edelleen mahdollistaa se, mutta toisaalta myös lain tulee mahdollistaa henkilökohtainen apu ihan kaikille vammaisille, myös kaikkein herkimmille vammaisryhmille, niille, jotka eivät kunnolla puhu, kehitysvammaiset, juuri he tarvitsevat sellaista avustajaa, joka tuntee tämän vammaisen lapsen tai vammaisen aikuisen henkilön aivan täysin ja pystyy täten parhaiten inhimillisellä henkilökohtaisella tasolla avustamaan, että ensi kaudella, kun vammaispalvelulain uudistus jatkuu, niin tämä kysymys pitää ratkaista niin, että kaikille on mahdollista saada henkilökohtaista apua. Minulla on tiedossa niin kuin SDP:n vammaispoliittisen työryhmän kanta ja sen mukaan tämä voimavararajaus pitäisi poistaa, että tosiaan tämä on niin vastoin tavallaan itsemääräämisoikeuttakin ja sitten kuitenkin meillä on lapsillakin ja nuorilla, meillä on mahdollisuus paljon niin kuin apuvälineitä käytössä, että he voi tehdä itsenäisiä päätöksiä näillä piktokuvilla tai tukiviittomilla tai bliskielellä tai muulla, mihin itsekin lastenlinnassa opettelin niitä, ja tosiaan niin kuin just, että vanhempi ja omaishoitaja on sitten hyvä kertomaan, että mikä olisi parhaaksi sille lapselle, jos se ei muuten onnistu. Kiitoksia. Ja tämä VALAS-laki, vammaispalvelulaki, joka tuli eduskuntaan, niin oli hyvin aika lailla niin kuin yksimielinen. Tämä voimavaraedellytys oli ainut, jossa vammaisjärjestöjen kannatkin oli erilaisia. Esimerkiksi Invalidiliitto totesi, että olisi tärkeää, että se voimavaraedellytys olisi siellä, jotta sitten se pitää olla sillä tavalla säädetty, että pystytään eri tavoin ilmaisemaan sitä omaa tahtoaan, että sitä ei saa asettaa korkealle, mutta se, että se henkilökohtaisen avustajan, että
se säilyisi sellaisena, että se ihminen, joka sitä, sen avustajan saa, niin pystyy myöskin sitä omaa tahtoansa ilmaisemaan ja sitä vastuuta ja annettaisi ihmiselle, joka sitä vastuuta ei pystyisi kantamaan. Mun mielestä on sellainen kiperä kysymys, ja me ollaan ajateltu tuossa vammaisryhmässä niin, että meidän pitää löytää tähän ratkaisu, että päästään yhteisymmärrykseen. Mä toivon, että vammaisjärjestöt myöskin tätä yhdessä katsoo, jotta ei laiteta eriarvoiseen asemaan vammaisia ihmisiä, mutta se henkilökohtainen avustajajärjestelmä, niin se toimii ja se merkitys niin kuin säilyy. Eli musta tämä on semmoinen kiperi kysymys, mistä me kuultiin asiantuntijoita ja tähän kannan ratkaisen sen jälkeen. Lain taustalla on perhe- ja peruspalveluministeri Annika Saarikko, joka on keskustalainen, joten me keskustan kanta puoltaa tätä. Mä näen itse siinä, että kysymys on siinä sosiaalityöntekijöiden ammattitaidosta, miten sä kuulet ihmistä, miten sä kuulet, millä keinoilla se kuuleminen tapahtuu, jos ei pystytä puhumaan. Meillä on keinoja kuulla, esimerkiksi me otan lastensuojelua, me kuullaan vauvaa. Vauvaa kuullaan sitten sen kautta, että havainnoidaan tai tullaan niiden läheisten ihmisten kautta. Mä näen tämän niin kuin myönteinen kärjellä, että tavallaan että se osallisuutta voidaan vahvistaa. Sen sijaan, että joku lähinomainen sanoo sen, että mikä tämän ihmisen, vammaisen ihmisen tahto on, niin sen annetaan riittävästi aikaa, että me saadaan selvitettyä hänen mielipiteensä. Eli sillä kärjellä lähdetään. Ja sitten se, että jos se näyttäytyy, että siellä kuntien käytännössä on sellaisia edunvastaisia käytäntöjä, niin sitten tehdään sellaista ohjaamista, että sosiaalityön käytännöt kehittyy niin, että se on vammaisen asiakkaan edun mukaista. Kiitos. Ja siellä oli perussuomalaisten ehdokkaalla, sitten taisi olla vasemmistoliiton ehdokkaalla ja oliko muilla? Joo, käytän tässä esimerkkinä omaa tytärtäni, joka ei pysty ilmaisemaan omia tarpeitansa avustajalle. Mä tiedän, että hän tykkää käydä kauppakeskuksissa, laivalla, matkoilla, konserteissa, vaateostoksilla, mutta sitä ei pysty kyllä häntä tuntematon sosiaalityöntekijä sieltä mitenkään kaivamaan esiin. Ja musta on niin kuin väärin, koska hän varmasti haluaisi käydä näissä riennoissa ilman vanhempiaan ja ystäviensä kanssa, mutta hän ei pysty sitä sanoa. Ja kyllä mun täytyy rehellisesti sanoa, että minäkin toivon, että vammaisjärjestöt tekevät tässä yhteistyötä ja tulevat, koska sen mitä annetaan toisille ei ole toisaalta pois. Minua kiinnostaisi ihan tietää, että mikä tämä motivaatio on tässä niin kuin kirjauksessa, että jos joku voisi sen kertoa, että minkä ihmeen takia tämmöinen ylipäätään sinne niin kuin laitettu. Tämä sopii miettiä. Ja keskustan ehdokkaalla oli kanssa. Mä halusin Mari sulle sanoa, että tavallaan kun kuullaan, niin se tehdään yhteistyössä. Tavallaan, että ei voi ajatella jotenkin, että mä puolustan niin kuin sosiaalityöntekijöitä tässä. Että sitten se kuuleminen tehdään yhteistyössä ja mietitään, että se on turvallinen ja semmoinen paikka. Ja sitten mietitään, niin, mutta siis tavallaan, ja siinä kuullaan usein myöskin sitä verkostoa, että tavallaan, että ei ole mustaa ja valkoista. Mä jotenkin itse näen aina sen osallisuuden vahvistaa, että miten me saadaan se, tavallaan se ihminen siellä näkyväksi ja hänen mielipiteensä. Että... Kiitos. Ja oli SDP:n ehdokas. Mä en tiedä, oliko joku Ainakaan en huomannut, jos oli joku ennen, niin mä voisin ihan sanoa, kun me pidetään näitä hoitopalavereita vaikka muistisairaiden vanhusten kanssa, niin me ei saada heiltä eikä sosiaalityöntekijä eikä me vastuuhoitajat eikä hoitajat. Et usein valitettavasti, kun se muistisairaus on paljon edennyt, me tarvitaan niitä omaisia siihen, että me saadaan tietoa siitä, että mistä tämä ihminen pitää ja mitä hän toivoisi, että hänen kanssaan tehdään, että se vaan on fakta. Kiitoksia. Oliko enempää kommentteja? Kiitoksia. Mä sanon, että tässä on 2 videokysymystä ja 2 pikakysymystä. Videokysymykset ovat